Morjens. Nyt onkin vähän kummallisempi video sitten. Nyt tulos tästä. Mullahan nyt on sellainen tapa, että mä suunnilleen kerran päivässä, yleensä aamulla, kun on vessa asiat hoitumassa, niin tuo Ilta-Sanomaa Iltalehden ehkä 30 erilaista ekaa lööppiä alkusivulta. Ja niistä sitten poimin muutama mielenkiintoisen artikkeli. Ja tänään oli sitten artikkelina, tai itse asiassa tämä on eilen julkaistu, mutta tänään mä sitä luin. Tai itse asiassa eilen, mutta sen laitoin sivuun artikkeliksi, mutta tänään vasta luin, niin otsikolla 30 kilometrin päässä Helsingin keskustasta sijaitsee legendan mukaan valtava kulta-aarre. Nyt saksalainen puuseppä aikoo siirtää vuorta sen löytääkseen, ja siinä kohtaa mulla vähän mielenkiinto heräsi, että meillä on olemassa hirmuinen kallio jossain, ja siellä kalliossa on hirmuinen kulta-aarre jossain, ja siitä tosiaan sitten tosiaan legenda kertoo, että siellä on ollut Lemminkäisen temppeli. Eli meillähän on kerrottu historiaa tietyllä lailla koulus, mutta sitten siellä on valtavia aukkoja ja tietohan ei ole kirjoitettua ollut sitten koko ihmiskunnan ajan talteen, vaan se on ollut suusta korvaa kerättyä tietoa, eli on kuunneltu, se on tallentunut, sitten on kerrottu eteenpäin. Ja luin tuon jutun ja siellä on semmoinen kaveri kuin Ior Bock, sen kaverin nimi, on edes mennyt. Ja mä rupesin sitten sitä lukemaan sitä tarinaa tästä Ior Bockista. En ihan varma ole, kuinka se lausutaan, koska se on ilmeisesti pitäisi lausua ruotsalaisittain jotenkin, niin onko se sitten Ior Bock vaan vai. Mut kumminkin, niin rupesin sitten sitä selvittämään asioita, niin sehän on ollut aika kaveri, tämä Ior Bock. Ja sitten törmäsin, kun lähdin sitä selvittämään, niin internetin ihmeellisestä maailmastahan löytyi Wikipediasta tietoa aika hyvin. Ei kuitenkaan hetiskään täydellinen. Sitten rupesi löytymään Ior Bockin virallinen kotisivu, johon on otsikkona tosiaan kuolin ilmoitus. Kuollut 23.10.2010 puukosta. Mutta nyt päästään tähän asiaan, niin Yle Areenasta sitten löytyy Minä olen minä, Ior Bock, eli Jaak, mitenkäs nyt menikään, Jaak, Jaak, ruotsiksi. Siinä se kertoo sen oman suvun sukujuuren tarinaa. Ja niin kuin äsken sanoin, niin meillähän menneisyydestä ei paljon ole tietoa. Lähimenneisyys me tiedetään, mummut ja papat tiedetään, mutta siihen vähän alkaa katkea meille ihmisillä se tieto, että mitä on ollut sukujuuressa, mitä on ollut se juurisuku ennen tätä, jonka mukana kulkee se verenperintö. Ja ennehän tosiaan, niin kuin siinä yhdessä videossa kerroin, niin opetukset ja tarinat ovat siirtyneet, tai opetukset ja tarinat, tavallaan kaikki historia ennen, niin on siirretty joko satuina nuorille lapsille, että ne on niitä kuunnellut jo pienenä, tai sitten tosiaan, kun niitä on tarinoitu, niin niitä on kerrottu eteenpäin myös varttuneen väestön keskuudessa aikana. Eli on, ennen ihmiset on ollut paljon sosiaalisempia
Ja se sosiaalisuuden kautta on se tavallaan tallentunut sitä tietoa, jota on sitten jaettu eteenpäin. Ja tämä Minä olen minä, Ior Bock, Yle Areenas, niin kertoo tämän semmoisen henkilökuvan tästä Ior Bockista. Ja kyllä niin täysillä kaveri menee siellä ja tuntuu siltä, että se on vakaasti tietänyt enemmän kuin me koskaan tullaan tietämään. Koska hänellä on ollut verenperintö perintönä. Eli hänelle on pienestä pitäen 27-vuotiaaksi asti noin 2 tuntia päivässä kerrottu suvun tarinaa. Suvun juuri tarinaa. Ja niitä tarinoita, niitä mitä on kerrottu eteenpäin suvussa, niin se on ylläpidetty tähän kuvan, tämän kyseiseen henkilöön. Valitettavasti tämä Ior Bockin suku ei ole jatkunut ja tämä on sitten julkaistu 1984. On saatu lupa suvulta, että tämän tarinan voi julkaista eteenpäin. Tai sukujuuri tarinan. Aika mielenkiintoista. Ja dokumentti on tunnin mittainen. Tältä kaverilta löytyy yksi kirja, joka on kirjoittanut toinen henkilö, mutta tämän Ior Bockin saneluista. Ja sitten tästä Bockin perheen saaka kirjasta on sitten eräs toinen henkilö kirjoittanut sitten useamman kirjasen. Niistä en ole varma, mitenkä ne perustuu, sitten mihinkä ne perustuu ne tiedot, koska en ole sitä tutkinut niin paljon, että mistä se kirjan kirjoittaja, joka on ammentanut tästä Bockin perheen saakakirjasta sitä tarinaa useampaan kirjaan, niin mistä se on sitten sitä tietoa sinne, vai mitenkä hän on avannut sitä tietoa sitten siinä. Mutta niin, tulipahan sitten siinä varattua kirjastosta muutama kirjanen tuossa, ja ne varmaan tässä saapuu ensi viikon aikana luettavaksi. Joka oli sinänsä aika mielenkiintoinen asia. Nimittäin en ole tiennyt, että täällä Pohjanmaan alueella voit varata minkä tahansa kirjan sun lähikirjastoon toimitettuna vain 2 eurolla. Eli sä saat 2 eurolla toimitusvarauksen lähikirjastoon, mikä on sun lähikirjasto. Aika mielenkiintoinen juttu. Oli mulle ihan uusi juttu. Satuin vaan siihen törmäämään, kun lähdin katsomaan sinne kirjastoon. Internettiin, kirjastosivuille, tämän alueen kirjastosivuille, mikä se nyt onkaan. Niin että löytyykö sitä kirjaa yleensä näitä kirjoja tuolta saatavilta. Ja Pohjanmaan alueella on muutamaa kirjaa, niin tasan 2 kappaletta. Seinäjoella on toinen. Ja sen pystyisi ostaakin, 36 euroa maksaa kirja, jos haluaa sen kirjan ostaa. Ensimmäinen painos näyttää olevan ja sisältää postituksen, niin taidanpa senkin hankkia. Mut siis, nyt on video ja 9 minuuttia kuluttanut tässä kohtaa. Mutta sanokaa nyt mullekin, että mikä pistää. Ensin mä luen Ilta-Sanoman lehdestä juttua, johon puhutaan kullasta ja Väinämöisestä ja saksalaisesta puuseppästä, joka on nyt siellä sitä kadonnutta aarretta metsästämässä. Tämä tuntui huuhaa jutulta. Mutta sitten kun tämä rupeaa lukemaan, niin sieltä rupeaa aukeaa, että mitä tämä on tämä itse keissi. Ja kuka tämä Ior Bock on ollut. Ja mitä on ollut hänen verenperintö ja mikä on hänen juuri. Mikä on hänen juurensa. Näin niin kuin tämä tällainen sukujuuri tai syntyjuuri tai alkuperä
Origin. Eli tämä tällainen niin kauas mennään maailman historiassa, että niin, nopeus aivan huimaa. No, tosiaan Yle Areenasta löytyy aika hyvä dokkari tästä. Mutta tämä video niin aika mielenkiintoisesti tämä Ior Bock niin kertoo tässä alus naisista ja miehistä televisiosta. Mitä silloin, kun hän on tämän videon tehnyt. 86 vuonna on tämä video tehty. Niin hän on silloin jo nähnyt sen, että ihmiskunta tai ihmiskunta epäsosiaalistuu. Eli lähetellään tekstareita, katsotaan näitä YouTube-videoita. Mutta siis tiedon levityksessä hän on ihan oikeita. Mutta hänellä oli muutama tosi mielenkiintoinen ajatus jo heti siinä videon tai dokumentin alussa. Ja näitä kyllä kannattaa niinku miettiä. Niitä, joita kiinnostaa, kannattaa miettiä. Mutta mä pistän tämän Yle Areenan linkin tähän videoon. Mä laitan tuon Ior Bockin kotisivun tähän videoon, Wikipedia-linkin tähän videoon. Ja toivon, että joillekin teistä, jotka tämän videon katsoo, niin tulisi sellaisia ahaa-elämyksiä. Joskus ne asiat tuntuu valtavilta. Aivot ei pysty niitä generoimaan, niitä tietoja. Moni elää vain tässä hetkessä, tässä pienessä kuplassa, ihan yksin, omien ajatustensa kanssa. Ja se on meillä nyt tulossa tässä yhteiskunnassa, muodostumat nyt ongelmaksi. Se kupla, kaikki on niin hyvin siellä kuplan sisällä. Ja se alkaa sitten muuttamaan ihmistä. Tietyllä lailla. Mut kannattaa kurkata. On se hyvä, että meillä on vielä Yle Areena. Tämä tieto ei varmasti olisi tämä video, Minä olen minä, Ior Bock. Dokumentti, niin ei pääsisi mihinkään Netflixiin tai HBO:hon maksullisiin palveluihin. Ainut tapa tietynlaista tietoa levittää. Kiitos, mulla on videointi menossa. Onko asiaa? On. No? Sulla tää korjata. Voi mihinkähän mä sen laittaisin? Mä hain täällä semmoisen rasia. Noniin. Mulla on sitten sun kynttilä tässä lainassa. Tai joo. Kaksi kynttilää ihan haittaa. Joo, ei haittaa. Joo, ovi kiinni asti. Joo. Niin, mihinkähän mä jäin? Niin. Eli onneksi meillä on vielä Yle Areena, jossa ja jonne tuotetaan sellaisia dokumentteja ja säilytetään, mitkä ei ole sellaisia, millä voi rahastaa. Kuten esimerkiksi Netflix, HBO, Viaplay, mitä näitä on, näitä maksullisia videopalveluita, niin tällaisiinhan tällainen ei pääsisi ikinä, eikä moni muukaan näistä Yle Areenassa saatavilla olevista ohjelmista, koska niillä ei voi tarpeeksi tienata fyffeä. Ja se tulee olemaan kanssa ongelma tässä tulevaisuudessa meillä täällä maailmassa. Eli se, sitä tietoa tallentaa heikosti sillä lailla talteen, että sitä voisi katsoa, sanotaan, jälkipolvet. Ja
eihän Yle Areenakaan mikään datapankki ole. Mutta me tarvittais täällä maailmassa sellainen datapankki, mitä kansalaiset vois joka paikasta maailmaa niin kuin katsoa. Eli sitten tietoa pitäisi pitää tallessa jotenkin muuten kuin näillä maksullisilla palveluntarjoajilla. Kuten nyt on nähty, vaikka ei kyse ole dokumenteista, pääsääntöisesti vain elokuvista, esimerkiksi Netflixissä. Netflixin alkuaikoina Suomessa sieltä löytyi monenlaista hyvinkin mielenkiintoista ohjelmaa, joka on sittemmin jäänyt pois valikoimasta, koska heillä on tietyn kokoinen se arkisto, mitä ne säilyttää Netflixin käyttäjien tarjolla. Jokaisella näillä maksullisilla videopalvelutarjoilla on sellainen tietyn kokoinen, tietynlaista määrää pidetään yllä siellä arkistossa ja sieltä poistetaan niitä nimikkeitä, millä ei ole tienattu tarpeeksi, mitä on katsottu vähemmän. Ja se on ongelma. Se on iso ongelma tulossa. Netflixiin jonkun aikaa pääsin myös Amerikan Netflixiin. Eli Netflixi on rajoittanut alueellisesti videoiden saatavuutta maapallolla. Eli tietyllä alueella saat vain nähdä tietynlaisia, tietyn tyyppisiä videoita. Mutta sä et näe sitä koko massaa, sitä kaikkea, mitä siellä on Netflixin kupissa, vaan se on rajattua, tiukasti rajattua tietyille alueille. Ja Amerikan Netflixiinkin johonkin vaiheessa pääsi, mutta se loppui ja nyt en tiedä pääseekö enää, mutta sehän on ihan täyttä shittiä, sellainen rajoittaminen. Eli tiedon vapaan jakelun rajoittaminen. Eli mä ymmärrän sen, että on elokuvia, johonka on tällä tehdään bisnestä sillä elokuvalla, rahaa. Ja sitä jaetaan sitä rahaa, mitä sitä tulee näistä niille tahoille. Mutta meillä pitäisi myös olla sellainen taho. Esimerkiksi meillä on Wikipedia, tekstipohjainen internetsivu. NS-tekstipohjainen, eli siellä on pääsääntöisesti tekstiä. Vähän kuvaa seassa, mutta Wikipediakaan ei ole tavallaan sellainen tietopankki, mikä olisi sellainen lopullinen tietopankki, mikä olisi niin kuin digitaalinen raamattu, NS-raamattu, joka olisi niin kuin tallessa alusta ikuisuuteen. Niin sellaista meillä ei ole tällä hetkellä. Meillä kyllä dataa kerätään datapankkeihin vuorien sisään, mutta se ei ole millään lailla jaossa. Eli meillä ei ole täällä maapallolla minkäänlaista. Ainut ehkä on tämä YouTube jonkinlainen videopalvelu, mutta siinähän nyt on tullut maksullisuudet videopalveluun, on tullut mainokset sinne sekaan. Ja jos sä saat bännit sieltä, niin sun YouTube-videota ei sen jälkeen enää ole, jos joku ei ole sattunut niitä johonkin tallentaa kopioimaan. Niin se on siinä. Ne kaikki miljoona videoa, mitä sinne on joku jakanut, niin niitä ei pakosta ole jonakin päivänä. Miksi YouTube pitäisi tallella sellaisia videoita, mitä ei katsota? Sen takia niin silloin jo aikojen alussa ihmiset ovat kertoneet tosiaan tarinoita ja kertomuksia ja historiaa ja juuritietoja eteenpäin suullisesti. Se on painettu muistiin. Muistia ei ole täytetty turhalla paskalla, niin kuin nykyään. Ja sitä on jaettu sitten eteenpäin suvussa tai ystäville sosiaalisten verkostojen kautta. Mutta tämä nyt meni vähän pitkälti tästä Iorpokista, mutta tässä noin puolet, kun olin katsonut sitä videosta, niin se on tosiaan henkilö, kuva siitä henkilöstä. Ja tosiaan hänellä on hyvin mielenkiintoisia näkemyksiä tästä sosiaalisista tilanteista ihmisillä.
katsekontaktista. Katsotaanko toista silmiin, kun puhutaan. Vai miehen ja naisen suhteesta. Tai miehestä ja naisesta. Että sanotaan nyt näin, että jos te jaksatte tämän videon katsoa, tämä on noin 20 minsaa pitkä, 26 minsaa pitkä, niin silloin kyllä jo kannattaa Yle Areenasta kurkata se Minä olen minä, Your Bok, 59 minuuttia 58 sekuntia, vaan mitähän liian pitkä. Ja ehkä Iltalehdestä lähtien tai Iltasanomista siis lähtien sitä linkistä eteenpäin ja kurkataan, miten sillä kerrotaan sitä niin sanotusti sitä aarteesta sen vuoren sisässä. Mutta ei mitään. Näihin tunnelmiin. Mukavaa syksyä kaikille. Ja toivottavasti teille on tästä videosta ja tästä Yle Areenan tarjoamasta dokumentista yhtä paljon iloa kuin minulla. Taipuu. Moi.